Tervetuloa lehdistötilaisuuteen Espoon Basket-Team vastaan Tampereen Pyrintö. Tänään päättyy lukemin 67-55. Aloitetaan lehdistötilaisuus pelaajakommenteilla ja Pyrinnön puolelta erinomaisesti perään Meral Bedretin. Mitkä tunnelmat pelin jälkeen? No, luonnollisesti aika pettyneet, että meillä on tässä 2 hyvää peliä alla ja lähdettiin hakemaan täältäkin voittoa ja ei se nyt kaukana ollut, mutta kyllä EBT sai meidät vähän sähläämään ton pallonkaan. Sitten pitää sanoa, että ei me ihan hirveän hyvin heitettyä, että noin 31/19 niin olisi aika huonosti. Mikä sun mielestä heittoprosentin lisäksi oli tärkein syy, että kävi miten kävi? No, se on yksi isoimmista syistä, mutta sitten menetykset, totta kai, että pallosta pitää huolta, että 21 menetystä on kuitenkin aika paljon. Ja pitää pärjää vähän paremmin kanssa syksyksi. Kiitos Merkku, hieno peli sulta henkilökohtaisesti. EBT, we have Danielle Ballard here today to give her comments after the game. Danielle, first of all, great game, 27 points, 8 rebounds, pretty good game. What's your feelings after the game? I'm proud of my teammates. They fought through the whole game, especially the fourth quarter. The effort was there. We rebound, we was on the help side, and it was just clicking for us. So you seem to be playing your best games against Pyrintö. What's the secret behind that? Well, I try to play the best game in every game. I just wanted to win this game as a whole because we needed this win, and this game meant a lot to us. So we tried our best, and it showed. Thanks Daniel and congratulations for the great game today. Kiitos. Päästetään tässä vaiheessa pelaajat suihkuttelemaan ja jatketaan sitten valmentajien kanssa. Roope Tähkä, Tampereen Pyrinnön päävalmentaja. Teillä on ollut hieno kauden alku tähän kevätkierrokselle. Tiukkoja, hienoja voittoja. Tänään EBT oli hieman parempi. Joo, täytyy nyt ensimmäiseksi sanoa, että nostaa hattua koko joukkueelle ja enemmän ja Jurille, joka on tässä joutunut aika kovaan paikkaan. Itselle tuli perheen lisäystä tuossa ja kaikki ei mennyt ihan niin kuin Strömsö sanoin aluksi, joudun olemaan aika paljon pois ja Juri on todella hienosti tässä paikannut meikäläistä, jos en sanoisi, varmaan ollut jopa parempikin, mutta niinhän se sitten fiksusti meneekin, että kun toinen on poissa, niin toinen jeesaa ja Juri on nyt tässä tosiaan joutunut pidemmän pätkän vetää ja sen takia Juri myöskin tänäänkin tuossa pystyssä oli, että kun toimiva reseptio on ollut, että hän vetää peliä, niin on sitten tässä menty. Tämän päivän pelistä tosiaan niin onnittelut Nikolle ja EPT:lle. En ennen kauden alkua uskonut, että tämä menisi 3-0 kummallekaan tämä meidän keskinäiset, mutta niin se vaan Espoo joka kerta löytänyt tässä tavan voittaa. Tosiaan 1-19 meidän kolmoset toki. Ei ne mitään vapaita heittoja tuossa ollut, että meidän hyökkäyksen toteutus varsinkin viimeisellä neljänneksellä niin, ei ollut semmoista kuin pitäisi. Ja sitten Aaltonen ja Ballard yksilöinä, niin tänään Aaltonen piti EPT mukana pelissä siinä pelin keskivaiheella ja Ballardi sitten tuossa loppupuolella niin sanotusti viimeisteli meidät. Hyvä juttu, kiitoksia Roope ja onnea seuraaviin haasteisiin, seuraaviin peleihin. Kotijoukkueen päävalmentaja Niko Helman. Pitkän tappioputken jälkeen varmaan tunnelmat on hieman helpottuneet voiton jälkeen. Erittäin paljon helpottaa henkilökohtaisesti ja myös näki, että helpotti pelaajia. Että totta kai tässä on kaikki erittäin iloisia, että pystyttiin voittamaan ja ennen kaikkea mä oon tyytyväinen siihen, että mun mielestä oikeasti meillä oli tässä matsissa ehkä jopa kauden parhaat energiat puolustussuuntaan, että me tehtiin pallottomana aktiivisesti töitä, että ei mun mielestä missattu hirveän montaa
apurotaatiota, että silloin kun haluaa painostaa palloa, niin silloin yleensä tulee oman puolustuksen sisään vähän enemmän ajoja kuin sitten, että ei painostaisi palloa. Ja silloin pitää olla tosi hereillä vaan niin kuin joukkuetasolla, että saadaan niin kuin avut lähetetty. Ja mun mielestä tänään ne oli niin kuin pääasiallisesti olivat hereillä meidän pelaajat niin kuin joukkueena. Tämä oli ehdottomasti niin kuin puolustussuuntaan koko joukkueen duuni ja sitten hyökkäyssuuntaan noin pelas molemmat takapelaajat Aaltonen ja Pallad erinomaiset ottelut niin kuin henkkohtasolla. Puolustuspäässä ilmeisesti oli skautattu hyvin, millä tavalla Tampere pelaa. Saatiin ehkä Tampereen vahvuuksia jollain tavalla pois. No. Miten sen sitten sanoo, että varmaan se aktiivisuus ihan vaan, vaikka ei aina pelaajat tietäisikään, että mitä hyökkäystä he juoksee, mutta jos sä oot aktiivinen, niin silloin usein pelaajan reaktio on niin kuin ns. Rikkoa se peli ja lähteä haastamaan. Ja sitä me toivotaan ja tänään me oltiin hereillä niin kuin siinä. Ja myös Pallard teki mun mielestä henkkohtasolla hyvän duunin Kiira Piikkiä vastaan eikä päästänyt sitä oikealle kädelle, josta Piikko on niin kuin ollut tappavan tehokas tässä kevätkaudella. Hyvä juttu, kiitoksia Niko ja vielä kerran onnittelut hienosta tärkeästä voitosta ja Pyrinälle ei muuta kuin hyvää kotimatkaa ja tsemppiä seuraaviin koitoksiin. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos.